Random football team of the day. Lähtee vauhdilla pallo kohti Kaufmania. Hieno haltuunotto Lukas Kaufmanilta. Nyt olisi jopa vetopaikka. Kaufman lähtee tarjoilemaan takatulon puolelle. Siellä on Ojala. Kante! Ja upea maali! Abdullahi Kante, aivan huikea maali 6. minuutilla. Näin saa vierasjoukkue juuri kaipaamansa alun. Ja sen merkityksen näette tässä. Ojala vielä ja Kaino Kofi Adulle! Herran